Salpakierto Oyn järjestämä Roine-ralli on jokavuotinen perinteinen kierros, jossa otetaan vastaan toimialueen asukkaiden sähkölaitteita, vaarallisia jätteitä ja metallijätettä veloituksetta. Tällä kertaa se järjestettiin Pukkilassa. Miksi Roine-ralli järjestetään ja millä se rahoitetaan? Rahoitetaan samalla rahalla, millä rahoitetaan meidän muutkin asukaspalvelut, esimerkiksi lajitteluasemat. Eli meillä on tuo jätehuollon perusmaksu, joka peritään jokaiselta kiinteistöltä ja siitä käytetään rahaa sitten tähän palveluun. Ideahan on lähtenyt tietysti kuntalaisten tarpeesta. Tämä oli alkuun niin vaarallisten jätteiden keräys, mutta sitten me todettiin, että se pelkkä vaarallisten jätteiden keräily ei riitä, niin me ollaan laajennettu sitten myös, että täällä on mukana myös sähkölaitteet ja sitten on myös metallin keräys. Yleisimmät tuotteet, mitä Roine-ralliin tuodaan, on maalit, öljyt sekä monenlaisia sähkölaitteita. Myös uusi elektroniikka on lisääntynyt, kun älylaitteita uusitaan nykypäivänä tiuhaan tahtiin. Ihan kaikkea Roine-rallissa ei oteta vastaan, vaikka siitä maksua tarjottaisiinkin. Lähinnä ne tuotteet, mitä saattaa olla, niin on kestopuu. Sitten toinen on mitä asbesti. Ja on myös niitä ihmisiä, ketkä tarjoaa ihan perinteistä roskia. Kaiken kaikkiaan Roine-rallin keräyspisteitä kertyy noin 100 vuodessa, ja ne vetävät ihmisiä jonoksi asti. Käyn kyllä aina, kun on mahdollista. Tämä on 2 kertaa vuodessa täällä. Pitää saada romuja pois nurkista ja öljyä. Mä tällä kertaa toin ja maalipurkkeja. Ihmiset ovat pääsääntöisesti vastuullisia kierrättäjiä, vaikka välillä kiireessä kierrättäminen jää. Joku kiire, paine, jätteen määrä, niin ne saattaa olla sitten, että siinä vaiheessa se lajitteluinto vähän laskee ja ne tuleekin pistettyä sinne yhteen mustaan säkkiin ja säkki kiinni. Roine-rallia pidetään tärkeänä konseptina ja se on muodostunut alueen asukkaille perinteeksi. Kyllä koen erittäin tärkeäksi. Kyllä tämä on ihan tärkeä. Kyllä mä kalenteriin tämän pistän aina kun näen ilmoituksen. Hienoa, että tämmöistä tehdään.